No niin. Meikä kävi tuossa nyt tekemässä semmoisen homman, että kävin tilaamassa pizzaa. Pizzaa ja siinä mä hetki kun ne tekkö, niin näkään sillä akkoa tuossa R-kioskilla. Mutka ja tuota R-kioski puolella ja ensi viikolla pitäisi muuten kesärenkkaat käydä vaihtamassa. Nämä talvirenkkaat, mitkä tässä alla, niin ne on huonot, tosi huonot renkkaat, että tuota pitää äkkiä käsi kunnon kesärenkkaat käydä, että ne on ollut hyvät että kesärenkkaat, mitkä tuli tässä, niin käydä ne vaihtamassa alle, että nyt kärsii jo kesärenkkaat tuota vaihtata. Tuskin ennen. Pitää nyt puuta koputtaa, että tuskin ennen takatalvi tullo, mutta mistä näistä tietää? Onhan tuo niin monta kertaa nähty, että saattaa sitten yhtä äkkiä niin talven lykätä pian. Kiurupeillä on kyllä rentoa porukka, tai niin kuin minä olen sanonut monta kertaa, että se on paljon rennompaa tiellä se porukka kuin Iisalmessa esimerkiksi. Ne morjestelloo aina ja tuota, kiurupetilliset vaan morjestelloo ja tuota, näin poispäin. Ja eihän siinä kun morjestaa aina takaisin ja sanoo, että hölökynkölökyn, että kyllä se tästä lutvaattuu. Onhan ne innokkaat jotkut, on tuossa noita innokkaampia faneja käynyt tuossa taloon. Ei ne pihaan tule ja niin kuin minä sanoin, niin ei ne tule pihaan, että ne kysyy, monet laittaa mulle viestiä, että saatko tulla, niin minä olen sanonut, että ei se nyt oikein, että muutenhan minä, jos minut näkyy, niin kun tulee kylille ja voi tulla juttelemaan, mutta se on se koti sitten semmonen, että pyhä asia, että siellä haluaa olla raahassa, että ei siltä kottoa kehto töikseen lähteä, jos joku kuhtuu jonnekin pihalle, että muutenhan minä joutuisin näitä ympäri, jos minä en niin omaa raahoa ollenkaan ottaisi, niin minähän joutuisin näitä videohommia ja näihin liittyvätä niin tekemään niin vuorokaavat ympäri, että se koti on niin se raahan paikka sitten mulle, että meikäläiselle, että siellä minä en tuota oo sitten kun se oman perheen kanssa ja näin, että kyllähän ne ihmiset se ymmärtää ja älyvävät itsekin jokkainen täysjärkinen, että ei se vlogaajakka, että olipa mikä tahansa, niin eihän se sekään mikään kone oo, että ihmisiä tässä ollaan kaikki, kaksi jalakkoa ja kaksi kättä ja näin poispäin. Minun kohdalla tietenkin vielä isot munat, niin sillä erolla sitten moni, että tuota monella saattaa olla semmonen pikku napero, mutta napero siellä, mutta tuota tuossa tuo ajotietokone, niin tässä on ainut mitä on herjannut, niin se sanoi, että takaluukku on aaki, eli sillä on todennäköisesti joku sensori. Noita ei pitäisi, minä en ymmärrä, että minkä takia aatossa niin joka vitun paikkaan laitetaan niitäkin helvetin sensoreita ja kaikki, että se sitten ilmoittelee, että sehän aato tämmöiset, missä ne ajotietokoneet on, niin sehän ilmoittaa joka helvetin asia. No ne se on ihan hyvä, kun se ilmoittaa kaikki tuommoiset, että jos poltin pitää vaihtoa ja ne, mutta sitä minä nyt ihan ymmärrän, että minkä takia ne pitää noihin ovin laittoa ja johonkin takakonttiin, niin joku sen, sitten se sensori siellä sortaa, mikä vittu siltä männäkkä, niin sitten ruppee sitä. Ei se sitä huua, mutta siinä näkyy aina se ilmoitus, että takaluukku aaki ja blää blää blää, niin semmoset voisivat jättää pois kokonaan. Nyt ollaan Kiuruveen. Ihan ollaan tässä ytimessä. Nyt ollaan ytimessä. No niin, no ettähän työn jää sieltä, kun työn jättää vaan minun kauniin naaman sieltä. Minä käyn tuossa R-kioskilla ja
R-kioskilla mutkan ja tuota sen jälkeen pizza hakku. Mutta eipä tässä pientä tuas ajun tynkästä siitä ajuvlogia ja siihen päälle vähän tarinata. Voiko sen paremmin enää lauantai-ilta mennä? No ei vittu voi. Ei vittu voi ihan oikeesti. Lauantai-iltana ei ole mitään sen parempaa. Saatana. Nämä lasit on laatua. Minä kyllä kaikkina ostasin tuommoiset, että siinä ei hyvin pitkään mene, kun kohta on jokkaisella tämmöset piässä. No muotia. Muistakaa se, ennen kuin rupeatte vittuilemättä, mulla on jotkut pleksit päässä. Tai ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.